Moi moi! Mä oon Jaakko ja tässä on Emil. Ja tervetuloa meidän Pahat karkit haasteeseen. Täällä on tällaisia Bean Muesli karkkeja ja mä ilmeisesti täällä on myös erilaisia makuja. Ja me nyt pyöritetään tämmöistä kiekkoa ja sitten sieltä tulee aina joku tietty maku. Jujunahan tässä on se, että tässä niin sama värinen karkki voi olla joko hyvä tai huono. Jännitystä. Tämä on jännitystä. No mutta eiköhän syödä. Eikö haleta Joo, avaa Jaakko pussi. Hyvä. Näin. Hyvä. Minä pyöräytän nyt tätä ja jännätään. Mikäs se on? Pyörii ja pyörii. Vihreä. Vihreä. Elikkäs se on tämmönen... ai minkälainen vihreä? Tää vai toi kirkkaa vihreä vai toi? Se on joko ruohoa tai limeä. Joo. No. Jos mä annan. Aha. Se oli ilmeisesti minä, joka syön. No niin. Eiks niin? Joo. Tämä on ihan hyvää. Onko se lime? Onko se lime? No niin. Sitten on mun vuoro. Taitaa olla tämmönen musta Hetkinen, se sama? Sama taitaa olla. Pyöräytetään uudelleen. Joo. Mikäs nyt? Aha, tämmönen sininen, elikkäs hammastahna tai berry blue eli mustikka tai vastaava. Nyt kyllä jännittää. Tämmönen siis noin. Ota uusi. Uusi. Ei mä ihan leikiksi. No tää on nyt se hammastahna. Onko se paha? Ei. Ei. Pyöräytetäänpä uudelleen. Joo. Kuvia. Tässä on toinen kamera. Ota siitä se. Yes. Otetaan alas vielä. Ota. Noin. No niin, antaa mennä. Kumpi siellä on? Se on tää räkä. Joo. On tää aika inottavaa. No, onko paha maikuinen? Joo. Otetaan seuraava Jaakon vuoro. Joo. Tulipa koiran ruokaa tai... Juliko. Joo, tai suklaata. Nyt on varmaan hassu. No nyt on hassun hauska. Jännittääkö? No vähän jännittää kyllä. Koiran ruokaa. Aika vastenmielistä. Miltä se maistuu? Tai melko pahaa. Joo. Ja tämmöstä pohjaan palannutta nuudeli. Joo. Inhottavaa. No, oliko siinä meidän tämän päivän haaste? Otetaanko
erikoishaaste. Erikoishaaste. Pitää ottaa se niinku useampi. Sopiihan se. Koska avattiin pussi. Niin, avattiin nyt pussi. Niin Sillä niinku puolet. Se kumpi saa ensin pyöräytettyä tuollaisen... Mikä on sun lempimärinäistä? No, kyllä se on tuo sosialismin punainen. Joo, eli tämä. Ei, kun punainen on tämä. Niin, mä katsoin, että tulee niinku karkilla. Niin. Jos tulee se, niin sit se joudut syömään koko pussi. Koko pussi. Niin. Jos tulee sitten, otetaan sitten tää sininen, niin sitten, sitten mä syön sen pussin. Nyt vähän jännittää kyllä. Ei tullut kumpikaan. Pyöräytetäänpä uudelleen. Pistä sinne kunnon. Keltainen tuppista, jos mä laitan vaan. Kumma luulet tulemaan sieltä? Mä luulen, että punainen tulee. Mä en halua syödä koko pussia. Mutta eikö se ollut tää haasteen idea? Se oli tän haasteen idea. Niin. Otetaan tästä ensimmäiseksi vaikka vihreä. Syö se sillä lailla niinku kerralla. Kerralla koko Niin, pussi. Niin. Sitä mä ajattelin. Jos mä otan puolet pussista kerralla, No, tässä on aika paljon. Laitaanko samaan aikaan, jos mä otan puolet, sä otat puolet? Tehdään näin. Täällä ollaan solidaarisia. Joo. No niin. Ei sulla paljon vähemmän. Ota siitä. Ei vielä. Ota. Noin. Noniin. Selvä. Noniin. Otetaan. Tervetuloa Jaakko Niemelin Pahat karkit haasteeseen NYT nyt.